Hello! Nyt on nyt mietin tässä semmoisen köyhän miehen CrossFit-harjoituksen. Eikä ne heiluttelee niitä lekoja ja kaikkea niissä harjoituksissa. Mie heiluttelen tänä päivänä tuota Fiskarsin iso, onko tuo X27 tuo kirves, niin sitä. Ja tehtävähän on seuraava. Tuolla ylhäällä, tuolla, näette nuo latvukset, niin siellä oli no tuulen kuovat. Mie lämmittelin sille, että mie sahasin tuosta tuon toisen metrisiksi ja pyörittelin tuota ylärinteestä tähän. Näin. Ja tässä on 1,5 motin kehikko. Tää on 1,5 metriä korkea. Metri oli täynnä tuossa. Mie pistän kellon käymään tuosta ja yritän kokeilla, jotta minkälaista aikaa me saan ne pilkottua tuohon. Minä sitä myöten pinnoon ne, siis metrisinä pilikon. Ja jos mulla loppuu puu kesken, niin me katsotaan sahomassa lisse. En tiedä yhtä, että onnistuuko tämä homma, mutta kokeillaan. No niin, aloitetaan. Ja kello käymään tuosta. Aloitetaanko isoimmasta vai pienemmästä piästä? Niin paksu lumi itsellä, että melkein pitää saada pystyyn. Joku oksa ehkä jarhata vähän vastaan. Tuleepa toisinpäin. Haakitaanko se ensinkin? Pistän vähän pienempi. Ajatus oli, että no, tien nämä metriseksi tähän ja sitten vien pihanne ja
pihassa. Sahho on tuosta reilun 30 sentin natsan pois ja sitten siitä tullaan yksi aina yhdestään tullaan näin ole yksi tuota leviunipuu ja sitten yksi tuo saunaklapi. Minä luulen, että sitten kun täällä alkaa tämä oksas siinä, niin voi olla vähän vaikeuksia, mutta kahotta. Enää kuopu, kun niin hyvin halakesit siinä. Välillä pitää sitä kelloa aina, kun se ei tallenna se puhelin kuin 8 minuuttia kerrassa, niin pitääkö minun aina sen verran huilata, jotta käyn laita se uudestaan pieni. No.
Se jo vaati vähän voimaa käyttöön. Ei lähe noin. Entäs näin? En ole ikinä hakannut metristä näreettä metriseksi. Tämä on se kokemus tämäkin. Kokemus muihin joukossa. Halakia nyt. Jos siihen tullaan näistä motti täytteen, niin sitten mien haen lisseen. Mutta jos tullaan puolitoista, niin veettä se sinne asti. Mut alle motiin. Pitääkö hakemassa sahomassa lisseen mönökkiä. Nyt. Turhaan jarkuta tuon kanssa. Enemmän mä ne on aikoo reppiissä kuin halakasta. Niin eteen mennä. Mihinkä päin se yrittää tuhlaita? Yllättävää. Haastavaa nyt. Tääpä kun oikealle puolelle, niin heti halakemaan. Se tuolla kerran.
Tuossa on mukava iäni, kun se kunnolla osuu tuo kirves oikein sen kohtaan, se kunnolla halakimpaa tuonne. Hyvin semmonen. Boks. Noin. Kelloks Frostis muruana peliin tiikerin tuhot. Vai kuka se oli? En ole yhtään tämmöstä videon haastetta nähnyt vielä aikaisemmin YouTubessa kenenkään tekevän, jotta olisi itse haastanut motiin tekokiliippailun. Jos joku haluaa tämän tehdä, niin tehkää. Sitten linkatko minut siitä. Onko paljon nopeampi aika? Nyt on häijyn näköinen näre. Näkyyhän tuo voima, että se nöyryttyy tuokkiin. Jos se rupeaa halakkimaan, niin pitää olla kovempaa. Se on musta yksinkertainen lääke tässä hommassa. Vähän lyhkäsempi oli tuo. Te oli mittamiehelle sattuna semmonen virhe. Kuka oli mitään? Kuka oli mitannuttu, että noin lyhyen läntä tuli tuosta? Tai sitten muut on liian pitkiä. Kun ne amerikkalaisissa videoissa aina tälle, ei laittaa sen kirve. Se on ihan älytön tapa. Jähän se kun suoraan ottaa tieltä, niin ihan eri tavalla on voimaa siinä lyönnissä. Minun mielestä. Oho. Täällä on melko vanttera oksanrupi tulla.
boks. Ja räks. Ja rats. Nämä on pari vähän pienemmäksi, niin sulla on tilkitty jotain reikkiä tuota välistä. Perkele. Aika jäinen rupeaa vaan olemaan tuu kirveen varassa. Tai sitten nää lapaset on liukkat. Kun tota pakkaslunta on välissä. Sitten tää tyvi. Tää on kyllä arvotus minulle tämä. Tämä tyvi on vähän arvotus. En tiedä mitä tästä tulee. Keskeltä se on lähettävä 4 laitettua. Kyllä se vain kulkkas sekin totteli. Tää meillä on pieni. Nyt se on muuten se motti jo täysillä, ei tarvi hakkeen lisää. Iso näreähän tää olikin. Aikuinen puu. Aikainen. Mutta kaikki lyhyen. Mene sitten. Älä kuaju. Pitääkö se kuitenkin keskelle lykätä tuo? Katsokki miten eksoottisen näköiset on mun oksat täällä keskellä.
ei nää halakki sille hienosti, että tuo ohuesta kohdasta menisi keskeltä. Se lähtee tuon oksan kohta juottamaan jokkasta vinoa suuntaan. Että sama homma on vähän tulossa. Että tuo piättötyöks tuo isoin. Tää ei se mikään iso, isommathan mä niin jo, mutta tota. Sama. Halaki nyt! Ei kun niitä ajaa vaan. Viimeinen tämmöiseksi. Vähän reikiä. Enkä halaka sen niin rumaaks mennä tuo. Irtos sieltä. Hoi! Noin ikkaasti. Au.
aikaa. Noin. Ei tullut ihan täys ja pitää pikkusen sipistellä nätimmäksi tuo pino, mutta kuitenkin niin, toista mottia joka tapauksessa on tuota 1,5 metriä oli tosiaan kehikko korkea. Noin, eihän se mikään nätti ole, mutta haaste on täytetty. Aikko meni 34 minuuttia 6 sekuntia sitten kun laitan kellon päälle. Keskisyke 129, maksimi 150. Kulutin 349 kilokaloria. Pähkinän kohdassa perjantaina sahasin noin 1,5 tuntia tuossa. Äsken sahasin ja pyörittiin tätä pölökkyä ylhäältä 1,5 tuntia. Ei koko tunnin. Ja tässä käytin 36 minuuttia, niin karkeasti tasan 2 tuntia meni siihen, että tuolta tyveltä kun rupesin sahoma, niin meillä on tässä tämmönen, no toista mottia halaikkoa kuitenkin. Tämmönen. Alakuun tuntui, että on vähän tuota tiukka tuo, mutta tämä saattaa olla haastava, mutta kun pies vauhti, niin ei ollut kuin julista. Ihan perussetti. Joo, nyt mietin jotain vähänkään lisää puuta vielä ja teen tuon pinon nätisti loppuun. Kiitos kaikille, ketkä katseli. Jos te ette vastaavia, niin muistakkehan kertoa. No, terve!